Parkanossa olen kohta lyössä mäkivetoja juoksemaan. Ajattelin taas kameran mukaan pitkästä aikaa kuvailen ja teen uuden videon. Tätä käytän puhelinta vähän siihen ohjaamiseen, niin saadaan näkyviin sitten niitä vauhti- tai näitä tietoja, sitä histogrammia. Tuolla näkyy olokkarissa yleisurheilun EM-hallit. Naisten 60 aidat alkaa olla juostuna. Tuossa yhden aikaa on naisten hiihdot Planitsasta tulossa, niin siihen mennessä pitäisi olla takas tosiaan kotona taas. Mutta 8 kertaa minuutti mäkivetoja päivän ohjelmassa. Kamera on päässä kiinni, niin kuin on ollut viime aikoina. Ainakin yhdessä testijuoksussa käytiin kameraa. Tuolla JKU:n Ilari Manninen juoksee. JKU:stakin taitaa olla edustajia useampia. Taisi olla 5. jo useampia EM-halleissa. Mutta lenkille kohta tosiaan lähdössä. Kengät on nää. Onko nämä Nimbu Cumulukset Tempo Running Storesta Tomi Kannolta Helsingistä saadut. Näissä on kyllä nastat ihan hyvät, että suosittelen kenkien nastottamista. Ja tosi näillä saa pitoa uutta lunta on jonkin verran tullut, niin näiden pitäisi lumeen ottaa sille riittävän hyvin kiinni kuitenkin. Tällaiset näkymät avautuu ovesta, kun tulee ulos. Lunta on viime yönä tai eilen tullut. Kyllä niin talviset olosuhteet vaan kuin voi olla. Mutta otetaan satelliittia hetken aikaa ja sitten ulos lenkille. Sitten toi kohta kans pois. Sitten taas se löi menoksi vaan. 4 kilsaa kutakuinkin verrytelty tähän Karviantien varten. Kuvailin viime vuonnakin tässä mäkivetoja. Sitten tuohon vaikka linkki. Samasta paikasta lähtee tonne. Loiva asfaltti. Ihan juostava. Vähän pohkeisen vaan nyt tuntuu. Noin torstai 400 metrin vedot. Joutuisi kestää pohje hyvin. Saa sen 8 kappaletta, ei sen enempää. Tämmönen viikon kolmas ehkä puolikova reeni kuitenkin. Yritän tällä kameralla saada jotakin materiaalia kuvattua. Voi kohta menoksi. Kirkka puhelu tuohon väliin vielä, niin menee kunnolla säätämiseksi reeni. Avataan tuota tosiaan toi appi vielä. Insta360 appi, niin sitten saadaan kaltevuus ja vauhti ja muita tietoja vielä. No, nyt on ainakin kytketty päälle. Kamera päässä, lähdetään tonne juoksemaan. Sitä povitaskun puhelin. Eka veto tässä vasta lähössä, että tämmöstä. Okei, se oli se tuosta luotetta. Lähinkö kyltin luota vai lähdenkö kummasta viimeksi? En ole ihan varma, mutta minuutti sinne. Tärisevää kameraa. Totsikin vaan riittävän hyvin päässä lähtee nyt. Thank you.
siihen tolpalle minuuttia. Se on sopiva. Sopiva siinä, niin herkkä palautus. Alas sitten. Alas sölketty, kamera laittu uudestaan päälle tänne povaariin. Aikaa kulunut 1.30 tänne ja 1.40 alas sölkätessä. Uusi veto lähtee. Minuutti 159 syke oli 157 siihen nousee. Oho. Ja uudessa paikassa pysyisi vaan siinä nyt sitten tämän seuraavan vedon ajan. Viisi vetoa juostu, kolme jäljellä, ei ole paljon enää, kohtuu helppo reini. Siihen vielä. Semmonen alusta oli tänään juosta. Tossa näkyy vähän jälkiä. Parkanon siellä ja Karvian tiellä. Piti vetää 8 vetoa. Pyrin bonuksena yhden ylimääräisen. Mikä 9 vetoa. Sitten nousi 165 paikkeille. Minuutin kohdalla. Ja samassa kohdassa pysäytin. Alussa meni minuuttia. Lopussa 55 sekkaa, eli vähän vauhti parani sitten vetoa vedolta. Kuvailin tuossa tuolla action kameralla ja tää sitten puhelimella. Koitan vähän erilaista kuvakulmaa ym. Aina saadaan mietittyä tämmönen reeni tältä Parkanosta. Parkanon kaupunki sijaitsee 70 kilometriä Tampereelta. Työssäkäyntialuetta on. Junalla pääsee myös Tampereelle. Tämmönen pieni mainos Parkanon kaupungista. Parkanon kaupungin läpi virtaa Tiinikan joki. Luonnon kaunis. Noille verhokalastajille ilmeisestikin aika suosittu kohde. Tämmönen on Parkanon. Se pieni
minimainos. Vähän nyt kotikaupungista. 95 muutettiin tänne. Menin lukioon. Aloin juoksemaan. Edustin Parkanon urheilijoita. Siitä lähti oma ura juoksijana. Hyviä muistoja Parkanosta. Moro.